Kiitos. Ei tämä ruuskea tee kipeä. Synnytyskivut antavat T-Sleepin aiheuttavia farmakoita. Siinä käyttää rutiininomaisesti kaikkiin tuskallis-Sleepin aiheuttamia farmakoita. Voidaan määritellä, mikä on synnytyksen fysiologiset sikiölle joskus kohtalo, voidaan määritellä. Kadotetaan. Kun supistushäiriöt sen sijaan määritellään, pystytään polttotoimintaa säätelemään sopivalla farmakalla. Tämän toimenpiteen avulla kipu häviää tai lieventyy. Jos kyseessä on aivan normaali, mutta tuskallinen supistustoiminta, tulee särkylääkkeen valinnan tapahtua sen mukaan, mikä vaikutus sillä on sikiöön. Eri anestesia-aineiden vaikutuksesta sikiöön on vielä suhteellisen vähän tietoa ja asian jatkuvien tutkimusten kohteena. Onhan obstetrisen hoidon päämääränä se, että lapsi syntyy terveenä ja aiheuttaa äidille mahdollisimman vähän vaikeuksia. Oletan, että opponentti esittää aiheellisiksi katsomansa huomautukset. Lisensiaatti Kiven tutkimukset osoittavat selvästi, että niin meillä on vielä pitkä taival edessä ennen kuin 1967 samalla täysin vaarattomasta synnytyksestä toteutetaan. Saavat eräänlaisen ymmärtämyksen ylitse pääsemättömän uuden rajan, jolle inhimillinen tietomme ainakin hetkeksi pysähtyy. Lääketieteessä meidän on oltava varuillamme, koska liian helposti luotamme siihen tilastollis-matemaattiseen pohjaan, jota uusi tiede on luomassa. Tuloksena voi olla, että unohdamme sen tosiasian, että tuskakin on kulttuuri-ilmiö. Lisensiaatti Kiven väitöskirja hyväksyttäisiin lääketieteen ja kirurgian tohtorin oppiarvon saamiseksi. Nimeni on Anna. Kotiapulaiseni nimi on Helena. Tyttäreni nimi on Liisa. Helena on ollut minun palveluksessani 2 kuukautta. Väittelin eilen lääketieteen tohtoriksi. Minua nauratti. Olen työskennellyt väitöskirjani parissa 3 vuotta. Erosin monta vuotta sitten. Sain pitää asuntoni, koska se oli minun hankkimani, enkä ole vaatinut elatusapua entiseltä mieheltäni, koska hän ansaitsee vähemmän kuin minä. Toimin narkoosilääkärinä Turun yliopistollisessa keskussairaalassa. Vaikka olenkin tottunut tähän elämään, en pidä siitä. Saisiko sulla jäätelöä? Ei kiitos, emme osteta. Mut mä haluun. Nyt on liian kuuma syödä jäätelöä, vatsa tulee kipeäksi. Antasit nyt. Älä vitsi höpöttää. Saisiko sulla jäätelöä? No mitäs jäätelöä tehdään? Voitko vielä huonosti? Miten niin? Jaa, e-pilleristä kaikille ne ei sovi. Enhän mä enää edes käytä niitä. Mikset? En mä tarvitse semmosia. No itsepähän tiedät. Sähän lupasit maksaa ne, mutta et maksanutkaan.
Ai, hyvä luoja, mä oon unohtanut. No kyllä sä rahaa saat. Eikä sulla mensis, kun vaikutat niin huonotuuliselta. Ei mulla mikään ole. Ehkä tulee ukkosta. Mitä sä katot, äiti? En tiedä. Näyttää vähän kuin tulisi enemmän ihmisiä kuin viime vuonna. Tuleeko Arvo tänäkin kesänä? Käviköhän viime vuonna? Eikö sä muista? Ai niin, kai hän oli pari päivää, joo. Kai sieltä saaresta sentään jotenkin pääsee maihinkin. Oi hyvät ihmiset, kunhan nyt ensin päästään edes sinne asti, niin rupea sitten vasta kyselemään. Päivää. Päivää. Kevät taisi olla myöhässä vai? Niin. Mitä pahempi talvi, sen kauniimpi kesä. Passaaks esitellä? Me ollaan nimittäin naapurit. Kalle Koivu. Kivi, päivää. Tuo Koivisto lupasi, että jos teillä ei ole mitään sitä vastaan, niin pääse samaan kyytiin. Meidän pojan piti tulla tänne, mutta ei sitä vaan näy. Se on kai unohtanut. Ne nuoret on semmosia. Tietysti, jos Koivisto on kerran luvannut. Mene sinä ensin alas. Minä vuokrin sen Virtasen mökin. On sentään hyvä, että täällä on muitakin ihmisiä kuin me. Koivisto, voitteko vähän auttaa minua? Terve. Hei. Onko sulla kans lapsia? On mulla poika, se Veikko, jonka piti tulla vastaan. Ei, kiitos. Kelpaako? Kyllä. Ahaa. Helena. Mä oon täysikäinen, etkä saa mun holhoojani. Unohdin kirjoituskoneen autoon. Kyllä minä haen sen. Ja kiitos teille, se on siellä takana. Tässä on avain. Kuka tuo mies oikein on? Joo, hän on joku entinen kansanedustaja. Aha, entinen. Vuosi sitten samassa veneessä. Jäiden lähdön aikaan tulin maalle Arvon kanssa. Oli kylmä kevät. Luonto paljaana, minä täynnä odotuksia ja iloa. Meillä oli hauskaa yhdessä. Luonto oli vielä kuollutta. Arvo syleili minua leikillisesti. Koivisto käänsi selkänsä meille, ei halunnut häiritä. Arvo kuiskasi jotain korvaani. Nauroin. Elämäni tuntui paremmalta silloin. En vielä ollut huomannut mitään. Täälläpäs on tunkkasta. Täytyy tuulettaa. Mitähän me sen naapurin luona tehdään? Mentäs nyt, musta se olisi kivaa. Helena. Sinä nukut täällä. Aha. Helena, mene sinä lämmittämään saunaa. Minä mietin sitä esitelmää. Missä kirjoituskone on? Tässä. Kenen nää on? En tiedä. Onkohan nää Arvon? Ehkä ne on Arvon. Helenahan voi pitää niitä. Älä nyt siinä seiso. Saunan lattia pitää pestä. Veikko! Veikko! Terve.
No älä nyt karkuun juokse, hei. Mä oon Veikko. Jaha. No mitäs sitten? Jaha, sä tulit jo. No kuule, me ei olla tässä vielä oikein valmiita. Poltat sä? Totta kai. Vaikka Anna ei kyllä oikein tykkää siitä. Mut ei kai sitä kieltääkään voi. No ei se nyt kieltää voi, mutta... Aiot sä olla koko kesäs täällä? Missäs muualla? Tää on mulle työtä, ei tää on mikään huviretki. Maksaaks toi hyvin? 2,5 hunttia puhtaaksi. Ruotsissa sais paljon enemmän. Mä en halua lähteä mihinkään Ruotsiin. Lähet sä ajelee veneellä? Mulla on töitä. Sulla taitaa olla pinna kireellä. Anna mulle ne ämpärit ja painu hiiteen täältä. Viitiks keskittyy noihin ämpäreihin? No älä nyt kuumene. Minkälainen ämmä toi Anna on? En mä tiedä. Kai se on samanlainen kuin kaikki muutkin. Selittelee vähän liikaa. Mitä? Mitä sä oikein utelet siinä? Siellä se on mökissä, mene sinne ja kysele siltä. Okei. Mä menen. Joo, mutta ota noi ämpärit mukaan, kun kerran lupasit. Kuulit sä? Ei tähän on rööki maistuu. Anna 1 puusi. Enkä anna. Jätkä pidä näppi irti. No mut tulee nyt, verkot on saatava veteen. Hei. No hei. Sinä siis olet Kallen poika. Joo. Helena lähtee kalaan. Otapas nuo verkot. No mut koita nyt edes pitää kurssi suorassa. No koko aika, ei tää mitään helppoa ole. Mä en oo mikään kalasta. No ei se ketään tapaa, että edes vähän opettelee. No etkö sinä voi vähän soutaa, voi hyvät ihmiset sentään. Pitäähän sun kumminkin sentään jotain tästä ymmärtää. Mitä sä oikein teet siinä? Mä vaan kokeilin, oot sä hereillä. Souda kotiin. Älä sitten ui liian kauas, kun olet yksin täällä. Vesi on kylmää edelleenkin. Ja koita varoa käärmeitä, niitä on täällä paljon. Liisa tietää kyllä, mutta sinä et ole ollut maalla niin kauan. Älä virnuilla aina kaikille, mitä minä sanon. Täältä on kuule pitkä matka lääkäriin. Hei, tykkääksä sä mun äidistä? Joo. Miten niin? No kun niin monet ei tykkää. Miksei ne tykkää? Ne sanoo, että se on ylpeä, mutta ei äiti välitä siitä, mitä muut puhuu. Onko sulla kiva äiti? Joo, vaikka kyllä se joskus rähjää. Iltasi se on kiva, kun se puhuu aina kaikenlaista. Mitä se tekee? No se tekee töitä, se on sellainen työhullu. Niin ja sit sillä on se Arvo. Arvo? Kaikki saatanan tollot pääsee täällä määräämään ja päättämään asioista. Ja tämmönen meikäläinen, joka on puurtanut vuosikausia, se pelataan ulos. Ja kansa äänestää kaiken karvasia TV-spiikkeriä, jotka ei tiedä kansan asioista eikä muustakaan yhtään mitään muuta kuin lässyttää vaan. Älä nyt viitti faija puhua taas paskaa. Pyydän anteeksi. Poikani sanavarasto on hiukan köyhää.
Ja koska minulla olisi jotain aikaa politiikkaan? Olen tehnyt työtä koko elämäni. Ja älä nyt vaan kuvittele, että tämä on tyypillistä naisen puhetta, koska tiedän, että useimmat minun mieskollegoistani ajattelevat juuri samoin. Meidän työ on kovaa. Poliitikoilla on työnsä ja minulla omani. Oot sä vihainen? En. Mulla on vaan vähän omituinen olo. Sä vaan näytit niin vihaiselta. Helena, hei. Missä käyt talvisi? Bottala vai? Sä taidat pitää enemmän kotihipoista. Eihän meillä ole kuin tää yksi elämä. Jokainen nyhtää siitä, minkä irti saa. Mihin sä lähet? En mä tiedä. Tai he näyttää mulle paikkoja. Kalle on vähän kännissä. Mä menen puhuu sille. Mitä helvettiä sä ootkin äijä meillä? Ekaks sä kutsut tänne vieraan, sit tulet tänne nukkuu umpikäyn. Luuletko, että Anna tulee tänne toisen kerran? Moi! No eiks me lähdetä nyt? Liisa! Liisa! Sinähän kummallinen tämän kavalieriölle. Minä lähden. Heido, terveisiä. Helena, tule! Kuinka sinä voit olla kommunisti, kun ne on tehnyt tässä maailmassa niin hirveästi pahaa? No kuinka sinä voit olla lääkäri, kun ne on tappanut tässä maailmassa niin paljon ihmisiä? Entäs se Tsekkoslovakia? Perkele. Kuinka sä voit parantaa maailmaa, kun et pysty omia asioitas parantaa? No katso sosialistimaita. Siellä pelaa hienosti. Moskovasta teitä johdetaan. Mutta jospa minua ei johdeta Moskovasta. Semmosia kommunistia ei olekaan. Mutta minä olen. En mä silti hyväksy kaikkia Neuvostoliiton tekoja. Ja sen vuoksi minua syrjitään. Kuka niin sano? Toi akka! Kommunismi on nykyisin ihan samaa paskaa kuin ennenkin. Saat suoraan sanoa jo niin vanha, että pysy enää kelkassa mukana. Paskat minä sun kommunismista. En mä halua kärsiä koko elämääni niin kuin sinua. Kuinka sinä olet voinut hyväksyä niin epäinhimillisen järjestelmän kuin kommunismi? Enhän minä ole vastuussa Stalinin rikoksista. Et toki, mutta kuitenkin vaikenit niistä. Kuinka sinä olet hyväksynyt kapitalismin rikokset, koska vaikenet niistä? Ne on vienyt meidän veneen.
Helena. Nukutko? En. Tule tänne. Istu. Savuke? Ei, kiitos. Täällä on aika hiljaista, vai? Mä tykkään linnuista. Sinä voisit nukkua tässä sängyssä, täällä on lämpimämpää. No en minä pure. No, ole hyvä. Nukutaan oikein pitkään. Minä sammutan valon. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Tule lähemmäksi. Yö ei vielä ole päättynyt, vaikka aurinko nousee. Pidän tästä hiljaisuudesta. Kun olen valvonut väsyneenä, voin nukahtaa uudestaan aamulla. Ei siellä mitään ollut. Tiesin sen. Mistä sä sen tiesit? Olen käynyt täällä. Ei, en polta. Et kai sinä minua tänne hakemaan tullut, vai tulitko? Mitä se tolla tarkoittaa? No, onhan talossa nuorempiakin kykyjä. Mutta ehkä sinä kuulutkin niihin, jotka pitävät vähän kypsemmistä naisista. Onhan niitä ollut kaiken näköisiä ja pituisia. Mistä niitä kaikki jaksaa muistaa? Ei kai kellään pitäisi olla mitään sitä vastaan, että mä vähän kokeilen ennen kuin mä menen naimisiin. Mä olen sitä paitsi naimisiin menevää tyyppi. Uskotko? Vaikka mä vielä meinaa itteeni sitoon. Sitten se on ihan eri juttu, jos todella rakastuu. Jos oikein rakastuu siis. Juo ja näin ja akoitu. Mitä sä sanoit? En juuri mitään, kuulin sen kauan sitten. Ennen kuin sinä synnyit. Anna tulta. Hei, minulla on hiukan paha olo, en ole syönyt. Eikö lähdetä kotiin? Vai? Ota ne levät pois myös. Joo. Ne on aina niin hankalia. Ja nuo säynävät ja särjet voit heittää lokeille. Niitä me ei syödä.
Onks tää hauki kuollut, vaikka se sydän lyö? Voi sua. Onko sä koskaan nähnyt tällaista? En. Mikä se sitten on? Hauen sydän. Ai. Äiti, ulkomailta. Halo? No hei. Mä luulin sun soittavan aikaisemmin. Ei. Ja ymmärrän. Mitä? Jaa. Meillä on uudet naapurit. Ei kuulu nyt. Jaa. Oh, vai niin. Ei enää minä pääse. Älä ole hullu. Joo, ne on vielä täällä, joo. Ostasit kuule minulle pari pulloa hajuvettä koneesta, jos ehdit. Ota pari passikoa. Niistäkin oletko muuttunut? Perkaan kalaa. Kädet on ihan veressä. Sinusta se on tietysti inhottavaa. Joo. Joo. Hei, Do. Hei. Valo houkuttelee minua. Valo pelästyttää minut. Täällä ulkosaaristossa kaikki on ajatonta tai hyvin pientä. Arkipäivä on yksinkertainen. Kalastusta, ruokaa, saunomista. Arkipäivän takana on valo, vesi, luodot, kallioriutat kuin pienet harmaat täplät taivaan rannalla. Laivat, jotka tulevat ja lähtevät. Tämä on kaipuun ja miettimisen aikaa. Katumista ja surua. Kun olin nuori, oli sota. Elämisen vapautta ei ollut. Kadehdin heitä. Pelkään heitä. Silmiini sattuu. En osaa lukea ilman silmälaseja. Kohta näen hyvin vain leikkaussalin himmeässä valossa. Hei. Hei. Ota lasku. Voisitko ajaa aamulla laituriin? Minä lähden kaupunkiin. Totta kai. Monelta. Kello 6. Haluatko sä ampua? Ammu paijan tyhjiä viinapulloa. No siinähän sinulla on työmaata. Sumpulla hei. Sumpulla. Tuo. Ai sä tulit sittenkin. Ja sinä vaan istut kauniina kesäiltana sisällä. Minä en siedä olla tekemättä mitään. Sen vuoksi mä istun sisällä ja juon. Toista se on sulla. Sä tulet tänne pariksi päiväksi ja pääset sitten kaupunkiin töihin. Eikö töitä? No ei ole. Tämän vuoden mä pärjään kyllä ilmankin, mutta sitten mun on katsottava jostakin uutta työpaikkaa. No kai sinulla nyt jotain ystäviä on. On. Niitä entisiä. Sitä on helppo vihata, mutta vaikeeta pitää. Ja minä lähden sitten huomenna ja tulen juhannukseksi. Ota lasi ja istu. Ei, kiitos. No hei! Mitä sä teet? Minähän kastun. Anna anteeksi, sä olet vaan niin hyvän näköinen. Mä haen pyyhkeen. Ei tarvitse, panehan tuo hauki nyt sumppuun. Hei! Voin mä tulla teille nukkuun, kun mulla on niin kylmä yksin. Etkä tule. Nuku vaikka teidän saunassa.
Hyvää yötä. Kulta. Hei, miksei mulla ole siskoja tai veljiä? Äidillä ei ole miestä. Onhan sulla Arvo. Lapsia ei voi hankkia kaikkien miesten kanssa. Ja molempien pitää haluta. Halusko isä mua? Joo, hän halusi. Ja sä suostuit. Joo, niin tein. No, hyvää yötä. Mä menin nyt. Soitat sitten aina illalla 9 maissa, eikö niin? Niin ja sitten Liisa ei saa uida liikaa, kun sillä on se kipeä maha. Missä se nyt on? Ja kai sä tiedät, että parhaat kalapaikat on tuolla niemen luona. No? Kuuletko sinä? Koita nyt katsoa, että talo on pystyssä, kun palaan. Jätäksä kirjoituskone ja paperit tänne? Kai sen ehtii sitten juhannuksenakin. Eikä sillä nyt niin kiirettä ole. Leikitä mitään. En mä jaksa. No mä menen rakentaa koijan sitten. Tuu sitten joskus takaisin. Joo. Mitä sä teet illalta? Jaa, en tiedä, miten niin. Jos mä tuun kaupunkiin. Sen kun vaan. Jos mä tuun tapaa sua. Oi, olen hyvin imareltu. Sitä minäkin. Mähän voisin tulla jo huomenna. Rakas ystävä, minulla on työni. Myöhään, yöllä. Öisin minä kyllä nukun. Kiitos tarjouksesta. Ei se ole mikään tarjous. Olepas nyt kiltti, anna se laukkua. Hei no, nähdään juonnuksena.
Ai jäi, kun tekee pahaa katsoa, kun naiset raataa. Mene siitä sitten ja hae vettä vaikka. Joo, jos tuut mukaan. Mulla on muutakin tekemistä. Ole hyvä. Kiitti. Olisiko pienet ajelut mitään? En mä lähde sun kanssa, sä ajat liian kovaa. Minäkö? Mähän on helvetin hyvä ajaja. Sinä vai? Hoho. Mua vituttaa tää saatanan korpi. Pääsis kaupunkiin, missä olisi ihmisiä. Mutta onhan minä täällä. Ja paskat. Tehdään rauha. Sulla on Anna rannekkeet. Mitä sitten? Anna tänne. Sä oot varastanut. En varmaan anna. Mitä sä sillä muka tekisit? Se Liisa on kiva kakara. Tykkääksä lapsista vai? Vaikea sanoa, kun ei itellä tietääkseni ole. Sä taidat tykätä vaan itse. Jonkunhan mustakin on tykättävä. Haluaisitko sä nähdä jotain? Älä nyt kaikkea heti näet. Lue. En pystynyt oikein sanomaan, mitä tarkoitan, mutta tarvitsen sinua. Tiedän, että olen vahva vain sinun kauttasi. Joka päivä yritän unohtaa, että en ole nuori, mutta... Mikä tää on? Se on Annan kirjeiden konnikaverille. Miksi tää muuta? Ui, tää on kylmää! Ui! Mitä varta sanoit, että tää on mukaan 20 astetta? Ui. Mitäs mennään tehdä juhannuksena? Kai sitä maalle on mentävä perheen luokse. Minä en välitä juhlista. Enimmäkseen Liisan vuoksi. Mitä sä teet tänään? Kuule, ensin syön hyvän päivällisen ja sitten menen kotiin odottamaan erästä puhelua. Tuleeko sinä? Joo, mikä siinä? Kun perhekin on maalla. Oikein hyvä, lähdetään sitten. Se Kivinen, se syöpäpotilas, joka leikattiin toissapäivänä, se kuoli. Ai kuka? Et sä sitä leikannut? Ai niin, minä olin mukana. Täytyy meidän silti syödä. Älä viitti kutitella. No, anna mun olla. Naiset on silloin kireitä, kun ne on puutteessa. En mä oo kireä. Ai et. En. Mä oon mikä mä oon. Mikä sä sit oot? Kotiapulainen. Kiree kotiapulainen. Mikä susta tulee ison? Musta tulee sotilas ja mä ammun kaikki miehet. No, älä nyt! Sä oot aika hyvän näköinen. Niin ja mitä sitten? Me hakemaan mun vaatteet tuolta. Miksi? Jumalauta, me hakemaan ne vaatteet. No älä me sitten. Mä lähden uimalla kotiin. Älä vaan hupu. Totta kai nyt tapaa joskus jonkun. Olen tehnyt työtä niin kauan kuin muistan. Ensin saa yrittää, kun hullu, että voin yleensä opiskella sitten vaan, koska minä olen nainen. No sillä nyt ei ole paljonkaan merkitystä. Naiset ovat vapautuneet. Mä en vapautuneet. Jos vapaudesta puhutaan, niin eiköhän sitä ole teille enemmän kuin meille. Mulla on vastuu perheestä ja koko paskasta, kun sen sijaan useimmat naiset. No mutta kuulenhan minullakin perhe ja... No joo, sä olet tietysti poikkeus.
Kato, elämässä on paljon asioita, jotka täytyy sivuuttaa. Ei sun kannata jäädä pohtimaan tommosia. Sullahan menee hyvin. Nyt sulla on työ, kohtalainen toimeentulo ja kai se tyttökin sulla jotain merkitsee. Joskus tietysti asiat tuntuu. Potilas kuolee tai ajattelee, kuinka paljon on olemassa kaikenlaista kurjuutta, mutta sellaiset tunteet on pakko tainuttaa, jos ja että yleensä voisi elää. Sitä paitsi kaikilla on omat pettymyksensä, jotka ne haluaa unohtaa. Tää on minun tapani. Mä olen yksin kaupungissa. Mä haluan pitää hauskaa. Ja onhan niitä lääkäreitä ihailevia sairaanhoitajia, jotka ei puhu. Ja naispurisia kandeja, jotka puhuu. Mutta meillä kaikilla on se paha vika, että ne joskus haluaa puhua potilaista. Mä en halua sellaista vapaa-aikana. Sängyssä, yöllä. On niissä tietysti se hyvä puoli, että ne on puhtaita. Ei tippuria, mutta silti mä käyn kapakassa kyllä mieluiten. Odotas. Halo? Halo? Halo, hei. Milloin sä tulet? Mitä sanoit? Kommunistit halveksivat salata mielipiteitään ja aikomuksiaan. He selittävät avoimesti, että heidän päämääränsä voidaan saavuttaa vain kumoamalla väkivaltaisesti koko tähänastinen yhteiskuntajärjestys. Vaviskoot vallassa olevat luokat kommunistisen kumouksen koittaessa. Ei, mitä se on? Tämä on manifesti. Ei me tommoista koulussa lueta. Sen takia mä sulle tätä luenkin. Proletaareilla ei siinä ole muuta menetettävänä kuin kahleensa. Heillä on koko maailma voitettavana. Eikö sulla ole mitään lastenkirjoja? Kyllä tämä on lastenkin kirja. Mutta kuules, Liisa, mä opetan sulle laivurin solman. Tässä on hyvä narukin. Näin se menee. Ja näin. Katsos, kun hieno solmu. Siis se kiristetään noin. Ja kyllä kestää. Mä laitan tän veneen kiinni. Laita vaan. Kyllä varmasti pysyy. Jaha, mikäs mä jäinkään? Kuuliko minä unissani? Pötyvä. Katso yöpaitaasi. Kas se on revennyt, kuinka? Makkaran ripustus ansassamme. Minä parka olen siis unissa kulkija. Mitä teen? Sidomme sinut sänkyyn. Mitä sä räiskit siellä? Anna niiden lintujen olla! Oi jumalauta! Oliks tässä nyt jotain järkeä? Se on faija haulikko. Miksi et sä käy missään töissä? Mitä varten? Täällä on paljon kivempaa. Täällä nyt ei jaksa olla kuin kesästä. Ois mä ollut sulle jotenkin tympiä, kun sä oot tolla? No kai mäkin nyt sentään jostain saan puhua. Mitä sä muuten ajattelet Annasta? Annasta? Mm. No, onhan se aika simpsakkaa. Mistä te puhuitte silloin, kun se veit sen veneellä?
En ihan muista. Miten niin? Mä oon vaan huomannut, että sä meinaat iskeä sut. Sehän voisi olla mun äitini. Eikä se mikään muu voisi ollakaan. Siinä on sulle sun annasketju. Hiiteen siitä senkin eliittirunkku. Sano nyt, mitä mä oon tehnyt sulle. Sä luulet, että mulle voi tehdä mitä vaan. Haluan pois täältä. Mä en halua olla teidän kanssa. Älä nyt itke siinä. Mä haen jotain tilkettä tähän sun jalkaan. Olen vielä kaupungissa, vaikka minun lomani pitikin alkaa heti väitöstilaisuuden jälkeen. Täällä asunnossa on hiljaista. Kellot vaan tikittävät. Joka päivä yritän unohtaa, että en ole mies. Sillä miestenhän maailma on. Siitäkin huolimatta, että jotkut naiset, kuten minä, saavat hyvän aseman. Kaikki on kylmää ympärilläni. Yritän elää ja vapautua, mutta joku taakka painaa minut maahan. Haluaisin puhua kanssasi, mutta kun tulet, olet niin kaukainen ja näin paperille kirjoitettuna kaikki tuntuu typerältä. Tulethan sinä vielä. Hei, miksei sulla ole vaimoa? Ai vaimo. Sille kävi niin kuin kerran käy meille kaikille. Eihän sunkaan äidillä sun miestä. Mun äiti ja isä erosi silloin, kun mä olin ihan pieni. Se mies oli kyllä kauhea tyyppi, ihan tyhmä. Kaikki sanoi, ettei semmoisen naisen kuin äiti kannata elää sellaisen tollon kanssa. Ketkä kaikki? No kaikki. Sitä paitsi äiti sanoi niin, että yksin on paljon parempi. Voi se olla niin. Mitä sun isäs tekee? Se on joku teknikko. En mä nyt tiedä, mitä se tekee. Mä rupeen kans tohtoriksi. Ne tekee niin arvokasta työtä ihmisten auttamiseksi. Vai haluaa sun äitis elää yksin? Onko sulla nälkä? On, mä voin tehdä meille kummallekin ruokaa. Ihmiset etsii turvallisuutta aivan vääristä asioista. Ne juoksee sen perässä itsensä näännyksi. Ja ne toiset, ne jotka saa sen verran maata jalkojensa alle, että ne uskaltaa sanoa mitä ajattelee. Ne saa potkut. Onko se saanut potkut? Kyllä. Tai sitä aina meinaa itsellänsä tunnustaa. Katos, mä olen tullut vähän väsyneeksi ja levottomaksi. Ja kun on yksi.
Mikä sun oli? Mikä mun on? Mun ei yksinkertaisesti tee mieli nyt. Missä Liisa on? Kallen kanssa. No haetko ne tavarat, jotka tilasin? En. Hyvä luoja, mitä me nyt tehdään, kun on kaksoispyhät? No enhän mäkä sentään kaikkia ehdi tehdä. Laps, hyvä, mihin sä sen aikas oikein panit? Au! Sä tulet sen jalassa. En. Mä oon tässä. Katson itseäni peilistä. Olenko yksin? Olenko ruma ja vanha, kun muut ovat nuoria ja kauniita? Mikähän lienee veden väri? Kun taivas on pimeä, muuttuu vesi lyijyn harmaaksi. Auringolla se heijastaa valoa. Joskus luulen, että joku tulee vedestä. Kun tuulee ja seison rannalla, vesi näyttää nousevan. Kun olen uimassa, haluaisin tietää, kuinka paine vaikuttaa syvyyksissä. Minusta olisi pitänyt tulla veden tutkija, ei unen tutkija. En näe unia öisin. Näen ne valossa päivisin. Saunan lattia vielä pesemättä. Lomallako sinä täällä luet oikein olevasi? En minä siitä, mitä maksat, että sen Veikon kanssa hyppäät aamusta yöhön. Ymmärrätkö sinä? No lämmititkö siinä? Enhän minä niin pahasti tarkoittanut, kyllä sinä osaat, mutta olen hermostunut, en ole kunnossa. Tiedätkö, vie nuo roskat pois, niin juodaan sitten yhdessä pullo viiniä, vai? Saatan! Se jätkä perkele kehtas heittää mut pihalle sieltä! Kuuleksä? Mä sanoin sille, että en mä ainakaan sun häntääs rupee heiluttelemaan sen takia, että mä pääsisin tohon saatanan rotankoloon ryyppäämään. En! Ja jumalauta, toi akka tuolla perkele istuu kallioilla vaan. Vittu! Jumalauta, mä sanois. Saatanan kuivapillunen fossiili! Ämmä! Se mitään kuule, se mitään muuta kuin itsestään aina vaan höpisee perkele. Mä lähden pois täältä nyt heti! Sä saat muuten viedä mut. Saatana jätkällä kampa taskussa perkele. Mä potkasen ton tonne. Heitä tänne. Enkä heitä. Mä lähden nyt tällä veneellä, kuule. Mä menen kovaa. Haluatko avaimet? Pidä se jätkä, kun turpas kiinni, tai sä menet pois tuonne veteen. Se on tommoinen saatana eliittiruukku oikeassa. Se Emma on tuolla, kato nyt.
Mihin sä menet? Jumalauta, toi oli komea. Älkää polttako mökkiä! Äkkiä, sä rakennat itsellesi uuden mökin! Minä poltan koko saaren, jumala! Poika! Poika! Pana koko saaren! Hyvin menee! Lisää! Löytyy! Ole! Toi oli kurapaukku, lisää! No se oli vielä huonompi toikolle, ei tästä tuu mitään! Avartas kun faijas alkaa! Minulla rupee räjähdä! Tulitpas pian. Taidat viihtyä. No nuo naapurit on. Tule. Minne? Tuonne. Ei. Tunnut niin kaukaiselta. Ei ole nähty pitkään aikaa. Siksi kai. Olet ruskettunut. Se sopii sulle. Kuule Anna, Niin. ei se kannata. Ja mikä? Enää yrittää jotain. Ei sinussa mitään vikaa ole. Mutta sinun maailmasi mahtuu vain sinun ongelmasi. Ja sinä itse. Minulle ei jää tilaa. Sinua ei kiinnosta, mitä ympärillä tapahtuu. Vain sinä. Minä haluan vaimon. Mutta minähän rakastan. Rakastat. Hyvää yötä.
Mitäs siellä istut? Minuaks mieltä? Mä istun ja ihmettelen. Senkin mäntti. Ihan hullu. Arvo! Tule kahville! Minä en saa unta! Tule! Tule tänne kahville! Tulisitko mun mukaan kaupunkiin, jos mä menisin? Miksi? Mä oon vaan miettinyt, että mistä hän oikein löytäisin asunnon. Kai se jostain järjesti. Kuuleksä? Linnut laulaa. Hei. Voisiks mä kysyä sulta yhtä asiaa? No. Rakastatko mua? Totta kai. Koko ajan. Minä tiedän, että sinulla on ollut muita. Mutta en välitä siitä enää. Mutta joskus se koskee. No niin. Ehkä sinä et olisi tuntenut itseäsi niin sidotuksi, jos minullakin olisi ollut joku. Mutta voi. Pelkään. Monia asioita. Pimeää, katoamista, kuolla. Eikö ole kumma, että pelkään kuolemaa? Minä, joka nukutan ihmisiä joka päivä. Kun olin pieni, vuokrasin aina kesäisin maalta talon. Minulla oli iso huone, jossa nukuin aivan yksin. Muistan erään kesän, kun amerikkalaiset räjäyttivät atomivoimin bikinissä vai vetypommin, en muista. Lehdessä luki, että litrassa vettä on yhtä paljon energiaa kuin pommissa. Maapallo voisi muuttua palavaksi kuulaksi. Valvoin monta yötä ja olin hirveän peloissani. Eikä kukaan saanut sanoa, mitä minun piti tehdä. Kukaan ei ole koskaan sanonut antaa neuvoja, jota voisin noudattaa. Paitsi sinä. Joskus. Tiedäthän sinä, että ei meistä mitään tule. Sinä pelkäät liikaa itseäsi. Ja kaikkea. Vaikka en minäkään osaa. Mulla on vain työni. Siksi mä haluan jonkun. Mäkin. Minua väsyttää. Tulisit tänne. Vedä verhot eteen. Tule tänne. Älä pelkää, en minä mitään halua.
Jos minä haluan. Nukutaan. Luitko sinä koskaan kirjettäni? Et tietenkään. Kirjoitinko sinulle vedestä? Nuorena olin innokas uimari. Vietin tuntikausia vedessä. Ja kesät olivat paljon pitempiä. Nyt ne loppuvat kesken. Eikä koskaan ole aikaa viettää samanlaista lomaa kuin silloin. Mutta silti haluaisin uida paljon. Kauas. Äiti! Äiti! No hei. Kuinkas nukuit? Hyvin. Helene ja Veikko on kadoksissa. Lähtivät merelle. Joo, kyllähän ne tulee sieltä. Mulla on hirveä jano. Saanko mä vähän vettä? No, tässä mä tuon. Kiitos. Tässä ole hyvä. Hei, Sinäkö se olit? kiva, että sä tulit. Äiti on kaivannut sua. Älä. Mä jäin Kalle luo yöksi, kun äiti tuli sua vastaan. Jääksä koko kesäksi? Kyllä mä mielellä jäisin, mutta mulla ei ole aikaa. Mä menen nukkua, kun säket nousit. Kuka toi on? Naapuri. Krapula. No joo. Liisalla on hyvä muisti. Mä menen ulos. Älä ui niin kauas. Arvolla on hieno vene. Miksi me lähdetään merelle Arvon kanssa? Äiti, miksi me lähetä merelle Arvon kanssa? Olisi kiva mennä tonne ulkomerelle. Siellä on varmaan ihan toisenlaista.
Mennä sisään vaihtamaan. Niinhän mä meenkin. Hei, mä tuun kans. Et tule nyt. Otatko kahvia? Joo. Kyllä mä voin tehdä vapaa-aikanani mitä mä haluan. Ei se kuulu sulle millään lailla. Musta kuule tuntuu, että sä oot mennyt jotenkin sekaisin. Mitäs sä nyt aiot? Mä lähden. Entäs se 2 viikon irtisanomisaika? Ai. Jää tänne hautamaan esitelmiä, saamarin korppu. Pidä se laukkus. Helena! Veikko! Ole hyvä. Entäs palkka? Rahaa sinä tarvitset ainakin. No hae, jos sulla on. Riitelitkö sä taas Annan kanssa? Miksi sulla on tuo laukku? Mä sanoin itteni irti. Sähän lupasit tulla mun kanssa kaupunkiin. Joo, mut minkä takia sä hosut? Noin minä ainakaan saita ole. Kiitti. Mä lähden nyt sitten. Sano, miksi sä lähdet? En. Ei sitä osaa sanoa. Kyllä sinä voit asua meillä, kunnes löydät itsellesi oman asunnon. Mä haen sieltä vaan tavarat. Miten vaan? Saat sen, jos haluat. Häiritsenkö? Et ollenkaan. Kirjoita vain yhtä esitelmää. Kallen vaimo kuoli syöpään, mutta Kalle sanoi, että se kuoli ikävään. Kultamuru, jos menisi tulos leikkimään, Jouko. Me ollaan niin kuin kolmistaan vaan. Ihan niin kuin autiolla saarella. Noin nuoret ei tahdo oikein ymmärtää. Paitsi toi Liisa. Sä olet oikeastaan aika hauskan näköinen. Mä ymmärrän Veikkoa, että se on susta vähän kiinnostunut. Mutta jokaiselle meille tulee se ikäongelma. Ei sitä jaksa samalla tavalla kuin nuorempana. Minä esimerkiksi en ole nainut pitkään aikaa. Syynä on tietysti viinakin. Mutta kun vaimo kuoli, niin maku meni. Aution saaren asukkaat. Mä sidon veneen. Ei sun tarvitse. Mä lähden yksin. Mitä sä tarkoitat? Mä lähden yksin, jää sä vaan tänne. Anna anta mulle avaimet, mä pärjään kyllä. Sä oot hullu. Meillä oli kivaa yhdessä, mutta me kuulutaan ihan eri porukkaan. Mistä sä sen tiedät?
Milloin sä tuut? Elokuussa. Lähdit mä mukaan. No, äsken kertaa. Kuinka pitkällä? Mä tulisin sinne. Nyt kuusteessa. Mennään kalaan, äiti. Mennään kuule huomenna. Ei. Mulla on niin huono olo. Eikä oo. Hei, onks toi Arvon vene, joka kääntyy? Ei se käänny. Ei. Kato nyt. En näe mitään. Kiitos. Ei tämä ruuske ite kipeä. Synnytyskivut antavat Tietävätsliipin aiheuttavia farmakoita. Siinä käyttää rutiininomaisesti kaikkiin Tuskallisvätsliipin aiheuttamia farmakoita. Voidaan määritellä, mikä on synnytyksen fysiologiset. Sikiölle joskus kohtalo voidaan määritellä. Kadotetaan. Kun supistushäiriöt sen sijaan määritellään, pystytään polttotoimintaa säätelemään sopivalla farmakalla. Tämän toimenpiteen avulla kipu häviää tai lieventyy. Jos kyseessä on aivan normaali, mutta tuskallinen supistustoiminta, tulee särkylääkkeen valinnan tapahtua sen mukaan, mikä vaikutus sillä on sikiöön. Eri anestesia-aineiden vaikutuksesta sikiöön on vielä suhteellisen vähän tietoa ja asian jatkuvien tutkimusten kohteena. Onhan obstetrisen hoidon päämääränä se, että lapsi syntyy terveenä ja aiheuttaa äidille mahdollisimman vähän vaikeuksia. Oletan, että opponentti esittää aiheellisiksi katsomansa huomautukset. Lisensiaatti Kiven tutkimukset osoittavat selvästi, että niin meillä on vielä pitkä taival edessä ennen kuin 1967 samalla täysin vaarattomasta synnytyksestä toteutuu. Saavat eräänlaisen ymmärtämyksen ylitsepääsemättömän uuden rajan, jolle inhimillinen tietomme ainakin hetkeksi pysähtyy. Lääketieteessä meidän on oltava varuillamme, koska liian helposti luotamme siihen tilastollis-matemaattiseen pohjaan, jota uusi tiede on luomassa. Tuloksena voi olla, että unohdamme sen tosiasian, että tuskakin on kulttuuri-ilmiö.
että lisensiaatti Kiven väitöskirja hyväksyttäisiin lääketieteen ja kirurgian tohtorin oppiarvon saamiseksi. Nimeni on Anna. Kotiapulaiseni nimi on Helena. Tyttäreni nimi on Liisa. Helena on ollut minun palveluksessani 2 kuukautta. Väittelin eilen lääketieteen tohtoriksi. Minua nauratti. Olen työskennellyt väitöskirjani parissa 3 vuotta. Erosin monta vuotta sitten. Sain pitää asuntoni, koska se oli minun hankkimani, enkä ole vaatinut elatusapua entiseltä mieheltäni, koska hän ansaitsee vähemmän kuin minä. Toimin narkoosilääkärinä Turun yliopistollisessa keskussairaalassa. Vaikka olenkin tottunut tähän elämään, en pidä siitä. Saisiko sulla jäätelöä? Ei kiitos, ei me osteta. Mut mä haluun. Nyt on liian kuuma syödä jäätelöä, vatsa tulee kipeäksi. Antaisit nyt. Älä vitsi höpöttää. Saisiko sulla jäätelöä? Mitäs jäätelöä tehdään? Voitko vielä huonosti? Miten niin? Jaa, e-pilleristä kaikille ne ei sovi. Enhän mä enää edes käytä niitä. Mikset? En mä tarvitse semmosia. No itsepähän tiedät. Sähän lupasit maksaa ne, mutta et maksanutkaan. Ai, hyvä luoja, mä oon unohtanut. No kyllä sä rahaa saat. Eikä sulla mensis, kun vaikutat niin huonotuuliselta. Ei mulla mikään ole. Ehkä tulee ukkosta. Mitä sä katot, äiti? En tiedä. Näyttää vähän kuin tulisi enemmän ihmisiä kuin viime vuonna. Tuleeko Arvo tänäkin kesänä? Käviköhän viime vuonna? Eikö sä nyt muista? Ai niin, kai hän oli 2 päivää, joo. Kai sieltä saaresta sentään jotenkin pääsee maihinkin. Oi hyvät ihmiset, kunhan nyt ensin päästään edes sinne asti, niin rupea sitten vasta kyselemään. Päivää. Päivää. Kevät taisi olla myöhässä vai? Niin. Mitä pahempi talvi, sen kauniimpi kesä. Passaaks esitellä? Me ollaan nimittäin naapurit. Kalle Koivu. Kivi, päivää. Tuo Koivisto lupasi, että jos teillä ei ole mitään sitä vastaan, niin pääsee samaan kyytiin. Meidän poja piti tulla tänne, mutta ei sitä vaan näy. Se on kai unohtanut. Ne nuoret on semmosia. Tietysti, jos Koivisto on kerran luvannut. Liisa, mene sinä ensin alas. Minä vuokrasin Virtasen mökin. On sentään hyvä, että täällä on muitakin ihmisiä kuin me. Koivisto, voitteko vähän auttaa minua? Terve. Hei hei, Onks sulla kans lapsia? on mulla poika, se Veikko, jonka piti tulla vastaan. Ei kiitos. Kelpaako? Kyllä.
Ahaa. Helena. Mä oon täysikäinen, etkä sä mun holhoojani. Unohdin kirjoituskoneen autoon. Kyllä minä haen sen. Ja kiitos teille, se on siellä takana. Tässä on avain. Kuka tuo mies oikein on? Joo, hän on joku entinen kansanedustaja. Aha, entinen. Vuosi sitten samassa veneessä. Jäiden lähdön aikaan tulin maalle Arvon kanssa. Oli kylmä kevät. Luonto paljaana, minä täynnä odotuksia ja iloa. Meillä oli hauskaa yhdessä. Luonto oli vielä kuollutta. Arvo syleili minua leikillisesti. Koivisto käänsi selkänsä meille, ei halunnut häiritä. Arvo kuiskasi jotain korvaani. Nauroi. Elämäni tuntui paremmalta silloin. En vielä ollut huomannut mitään. Täälläpäs on tunkkasta. Täytyy tuulettaa. Mitähän me sen naapurin luona tehdään? Mentäis nyt, musta se olisi kivaa. Helena. Sinä nukut täällä. Aha. Helena, mene sinä lämmittämään saunaa. Minä mietin sitä esitelmää. Missä kirjoituskone on? Tässä. Kenen nää on? En tiedä. Onkohan nää Arvon? Ehkä ne on Arvon. Helenahan voi pitää niitä. Älä nyt siinä seiso. Saunan lattia pitää pestä. Veikko! Veikko! Terve. No älä nyt karkuun juokse, hei. Mä oon Veikko. Jaha. No mitäs sitten? Jaha, sä tulit jo. No kuule, me ei olla tässä vielä oikein valmiita. Poltat sä? Totta kai. Vaikka Anna ei kyllä oikein tykkää siitä. Mut ei kai sitä kieltääkään voi. No ei se nyt kieltää voi, mutta... Aiot sä olla koko kesäs täällä? Missäs muualla? Tää on mulle työtä, ei tää on mikään huvira. Maksaaks toi hyvin? 2,5 hunttia puhtaaksi. Ruotsissa sais paljon enemmän. Mä en halua lähteä mihinkään Ruotsiin. Lähet sä ajelee veneellä? Mulla on töitä. Sul taitaa olla pinna kireellä. Anna mulle ne ämpärit ja painu hiiteen täällä. Viitiks keskittyy noihin ämpäreihin? No älä nyt kuumene. Minkälainen ämmä toi Anna on? En mä tiedä. Kai se on samanlainen kuin kaikki muutkin. Selittelee vähän liikaa. Mitä? Mitä sä oikein utelet siinä? Siellä se on mökissä, mene sinne ja kysele siltä. Okei. Mä meen. Joo, mutta ota noi ämpärit mukaan, kun kerran lupasin. Kuulit sä? Ei tainnut rööki maistuu. Anna 1 puutti. Enkä anna. Jätkä pidä näppis irti. No mut tule nyt, verkot on saatava veteen. Hei. No hei. Sinä siis olet Kallen poika. Joo. Helena lähtee kalaan. Otapas nuo verkot. No mut koita nyt edes pitää kurssi suorassa. No koko aika, ei tää mitään helppoa ole. Mä en oo mikään kalasta. No ei se ketään tapa, et edes vähän opettelee. No etkö sinä voi vähän soutaa, voi hyvät ihmiset sentään. Pitäähän sun kumminkin sentään jotain tästä ymmärtää.
Mitä sä oikein teet siinä? Mä vaan kokeilin, oot sä hereillä. Souda kotiin. Älä sitten ui liian kauas, kun olet yksin täällä. Vesi on kylmää edelleenkin. Ja koita varoa käärmeitä, niitä on täällä paljon. Liisa tietää kyllä, mutta sinä et ole ollut maalla niin kauan. Älä virnuilla aina kaikille, mitä minä sanon. Täältä on kuule pitkä matka lääkäriin. Hei, tykkääksä sä mun äidistä? Joo, miten niin? No kun niin monet ei tykkää. Miksei ne tykkää? Ne sanoo, että se on ylpeä, mutta ei äiti välitä siitä, mitä muut puhuu. Onko sulla kiva äiti? Joo, vaikka se joskus rähjää. Iltasi se on kiva, kun se puhuu aina kaikenlaista. Mitä se tekee? No se tekee töitä, se on sellainen työhullu. Niin ja sit sillä on se Arvo. Arvo? Kaikki saatanan tollot pääsee täällä määräämään ja päättämään asioista. Ja tämmönen meikäläinen, joka on puurtanut vuosikausia, se pelataan ulos. Ja kansa äänestää kaiken karvasia TV-spiikkeriä, jotka ei tiedä kansan asioista eikä muustakaan yhtään mitään muuta kuin lässyttää vaan. Älä nyt viitti faija puhua taas paskaa. Pyydän anteeksi. Poikani sanavarasto on hiukan köyhää. Ja koska minulla olisi jotain aikaa politiikkaan? Olen tehnyt työtä koko elämäni. Ja älä nyt vaan kuvittele, että tämä on tyypillistä naisen puhetta, koska tiedän, että useimmat minun mieskollegoistani ajattelevat juuri samoin. Meidän työ on kovaa. Poliitikoilla on työnsä ja minulla omani. Oletko vihainen? En. Mulla on vaan vähän omituinen olo. Sä vaan näytit niin vihaiselta. Helena, hei. Missä käyt talvisi? Bottala vai? Sä taidat pitää enemmän kotihipoista. Eihän meillä ole kuin tää yksi elämä. Jokainen nyhtää siitä, minkä irti saa. Mihin sä lähet? En mä tiedä. Mutta he näyttää mulle paikkoja. Kalle on vähän kännissä. Mä menen puhuu sille. Mitä helvettiä sä oot äijä meidän? Ekaksi sä kutsut tänne vieraan, sit tulet tänne nukkuu umpikäynnössä. Luuletko, että Anna tulee tänne toista kertaa? Moi! No eiks me lähdetä nyt? Liisa! Liisa! Sinähän kummallinen tämän paljon ei ole. Minä lähden. Heido, terveisiä. Helena, tule nyt. Kuinka sinä voit olla kommunisti, kun ne on tehnyt tässä maailmassa niin hirveästi pahaa? No kuinka sinä voit olla lääkäri, kun ne on tappanut tässä maailmassa niin paljon ihmisiä? Entäs se Tsekkoslovakia? Perkele. Kuinka sä voit parantaa maailmaa, kun et pysty omia asioitaskaan parantaa? No katso sosialistimaita.
Siellä pelaa hienosti. Moskovasta teitä johdetaan. Mutta jospa minua ei johdeta Moskovasta. Semmoisia kommunistia ei olekaan. Mutta minä olen. En mä silti hyväksy kaikkia Neuvostoliiton tekoja. Ja sen vuoksi minua syrjitään. Kuka niin sanoo? Toi akka! Kommunismi on nykyisin ihan samaa paskaa kuin ennenkin. Saat suoraan sanoa jo niin vanha, että pysy enää kelkassa mukana. Paskat minä sun kommunismista. Kun en mä halua kärsiä koko elämääni niin kuin sinua. Kuinka sinä olet voinut hyväksyä niin epäinhimillisen järjestelmän kuin kommunismi? Enhän minä ole vastuussa Stalinin rikoksista. Et toki, mutta kuitenkin vaikenit niistä. Kuinka sinä olet hyväksynyt kapitalismin rikokset, koska vaikenet niistä? Ne on vienyt meidän veneen. Helena. Nukutko? En. Tule tänne. Istu. Savuke? Ei, kiitos. Täällä on aika hiljaista, vai? Mä tykkään linnuista. Sinä voisit nukkua tässä sängyssä, täällä on lämpimämpää. No en minä pure. No, ole hyvä. Nukutaan oikein pitkään. Minä sammutan valon. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Tule lähemmäksi. Yö ei vielä ole päättynyt, vaikka aurinko nousee. Pidän tästä hiljaisuudesta. Kun olen valvonut väsyneenä, voin nukahtaa uudestaan aamulla. Ei siellä mitään ollut. Tiesin sen. Mistä sä sen tiesit? Olen käynyt täällä. Ei, en polta. Et kai sinä minua tänne hakemaan tullut, vai tulitko? Mitä se tuolla tarkoittaa? No, onhan talossa nuorempiakin kykyjä. Mutta ehkä sinä kuulutkin niihin, jotka pitävät vähän kypsemmistä naisista. Onhan niitä ollut
Kaiken näköisiä pituisia. Mistä niitä kaikki jaksaa muistaa? Eikä kellään pitäisi olla mitään sitä vastaan, että mä vähän kokeilen ennen kuin mä menen naimisiin.